No niin, elikkä ensimmäiset 2 päivää käynyt ajamassa, ensimmäiset fiilikset erittäin hyvä. Tämä kelekka on ketterä, luja, voimakas, kevyt ajaa ja sillä on tehoa paljon. Siis on tehoa löytyy ja voimansiirto kaikki toimii niin täydellisesti, mitä itse ainakin kelekalta haluaa ja toivoo. Niin. Hain tämän kelekan toisen talliin, asensin tuon laukun, pysäsin öljyä lähin ajamaan. En tehnyt tälle kelekalle yhtään mitään muuta. Ja todennäköisesti en tule tekemäänkään juuri mitään muuta. Ainut mitä ehkä, mutta jotakin pientä, mutta niihin palataan sitten myöhemmin. Nyt lähdetään käymään katsomassa, miten tämä kelekka oikein kuluukin. No niin, ensimmäisen päivän päälle reunalle ajettu. Fiilis ihan jees, lumi ihan jees. Onpa mukava lähteä katsomaan. Kausikorko tänään. Vähän jännittääkö uudet vehkeet. Oho! Saadaan. Nyt se tuntuu ajanut vähän muutama veto vaan tuossa ja kädet on vähän puhkissa. Kyllä se aikaa vie, että tottuu tähän kelekkaan. Pikkasen tihiä, mutta haastetta. Norjalaiset kävelee silläkin valalla. On laitavia tekemään. Next one. Laillinen kelekkareitti ja laillinen kelekkareitti tämä ja täällä pitää vähän tehdä näitä kunnostusta.
Ei tästä oo levyt. We don't find any good snow, we just go back Joo. and find something further down. Joo. No sitä nyt uskaltaa mennä, kun ite ollut tekemässä. Liikaa. Niin aika lailla varmaan liikaa käytän tankoa. Nyt on vähän eri jos tuossa. Aika vakiaa vaan. Vittu tämä on näin hyvä. No niin. No niin. Tässä on aivan, se on vähän vitun herkkäkin. Joo. Vittu minä näkään tälle tekis mitään. Niin. Have you wanna try? No, I have tried before. Okay, Better. Better? Joo. Ei ole kyllä PR-veturpalveri. Ei. Ja tällä on siis helppo ajaa tolleen hitaasti tommoista teknistä. Joo. Ei mitään ongelmaa. Mutta sitten kun laittaa kaasun pohjaan, niin vittu se kyllä vetää. Tuossa on vähän niinku kaasun. Niin vähän. No oli siinä nyt 1, 2, 3, siinä 5 sekuntia kaasun. Ai hele. Tässä hyppii kyllä railakkaasti maata. Meidän pitää vaihtaa iltapuhtaksi. Kirja vaan. Ai kirja? Ei mulla ole hyppinyt vielä kertaa. Onkohan se minun painos? Niin. Mutta on kyllä minä nyt vähän positiivisesti yllä. Siis nimenomaan tuosta, kuinka se on tuossa hiljaa jossakin hyvä. Joo, kyllä se tuntuu, että siellä niinku se herää heti. Sillä lailla. Niin ja vittu siinä on sissaa, että kaikki pääsee nuivin päin. Ei tämä röttää eikä pöttää eikä mitään. Ei. Yhtäkään kertaa ei tehnyt mitään. Kyllä pyörähtää niin nopeasti sivuutta, että siinä ei mennä pysyä mukaan. Okei, niin tuolla mennään alhaalla se reitti. Okei. But it usually doesn't open until March. Niin just, että se aukeaa vasta siis
Maaliskuussa. Ei muuta kuin sitä ropaata. Niin, dropata. And just over there is where we were a few minutes ago by the little Gamma. No. Yeah. And I was on top of that. I was there. Yeah. No, there. Yeah. Helve. Suihkukone! Kato! Ei, jos sä tuossa pultilla vai kiinni tuossa nuo. Niin. Ei se... Olokavarsi vastaan. Niin. Mulla on kyllä kotona osia. Siitä ei oo epäilystä. Ei ole epäilystä. Etteikö osia ole. Oho. Aika hyvä. Pikku fiksaksi. Kyllähän tuolla nyt loppupäivä ajaa. Ai. On se riski. Sehän me... Mukaan niinku tulee päälle, mutta ne ei nää siihen tulee siihen. Ei sitä. Tarvii 300 painaa, että mulle alkaa vittuille. Ei tämmönen 200 kilon kevekkä paino vittu. Ei näemä. Ei sekö ojesi jalat ja selän, niin se oli hystysätä. On se härä.
No niin. Ensimmäiset ajopäivät saatu pulukkaan ja ensi fiilikset kelekasta. Kelekka oli tosi aivan niin älyttömän ketterä, jopa niin alkuun niin tosi liiankin ketterä omiin hyppysiin. Että monesti tapahtui sitä, että tuli semmoista yliohjaamista ja sitten oltiinkin siellä kenolla ja pyöritettiin taas kelekkaa ympäri. En edes muista, että montako kertaa, mutta monta. Mutta sitten toisena ajopäivänä jo se heti alkoi helpottumaan ja alkoi pikkusen enemmän päästä sinuiksi tämän kelekan kanssa. Ja just että pääsi nauttimaan paremmin tämän kelekan ominaisuuksista. Että lumihan ei ollut mikään maailman helpoin. Oli semmonen 80 senttiä, metri 30 senttiä, parikymmentä senttiä siinä semmoista höttöä päällä, muuten kovaa sitten sieltä. Niin se kanssa toi semmoisen pikkusen oma sävähdyksen siihen. Ja tosiaan niin kelekka niin toimii tosi hyvin. Mä oon aivan superinnoissani tästä ja että kuinka hyvin voikaan niin rinteessä ja muutenkin kikkailussa tämmönen kelekka olla. Odotukset oli kovat, mutta silti tämä kelekka niin vielä niin vei ne odotukset, niin tai miten se nyt sanotaan, oli vielä isommat ne fiilikset ja tuntumat, mitä odotukset oli. Tästä on kyllä hyvä jatkaa sitten kauelle ja kunhan saa enemmän lunta ja päässä enemmän rälläämään, niin sitten vaan lisää materiaalia ja haluan sitten kyllä kertoa enemmänkin tästä ja tästä kun pääsee vielä enemmän sinuiksi tämän kanssa. Kiitos kun katoit ja ei mitään muuta kuin kovasti kaasua ja toivotan paljon lunta ja kovaa ajoa.